Mitä siitä, jos joku pois korjaa pikarin ennen kuin ehdi maistaa? Mitä siitä, jos ei varrestani norjaa saa muodotulle vain puhaltaa? Mitä siitä, jos naapurit katsoo, kun laitan joulun valot ikkunaan? Ihan hyvin sopii kesäkuumaan, palanen joulun sanomaan. Mitä siitä, jos en saa mitään aikaiseksi tänäänkään? Kun kaiken aina huomiseen siirtää, ei tule tehdyksi virheitäkään. Mitä siitä, jos olen tehnyt väärin, etsiessäni oikeaa? Vaikka kääntäisin nurisratosfääriin, ei ympyrästä saa soikeaan. Mitä siitä, jos minusta ei tullut sinulle sitä prinsessaa? Vapaita ovat vain lapset ja hullut, ja prinsessat joutuu linnaan. Mitä siitä, mihin kaikki johtaa, sitä viisaat tulkitsee.